kiinni, osta lämmin. Saunapuut, ikäpuut, mitkäs muut vai minä se vanha sanonta meni? Haha, olipas hauskaa. Ai, sori. Ossi! Laita avain ensin reikään ja käännä sitä. Sitten vasta ohjaamaan. Oho. Voi kuin kauniita maisemia! Oli loistava idea viedä meidät tänä päivänä, meidän 50-vuotis hääpäivänä, tälle reissulle. Oi Ossi rakas, olet niin ihana. Mitäs me aiomme tänään tehdä? Meillä on keikka. Minkälainen keikka? Sammakkomiehen työ. Kuka soittaa? Haaloja! Joo, kyllä juu, okei. Selvä, kerron hänelle. Meillä on kuulemma keikka. Juurihan minä sanoin. Ai, sori, en huomannut. No, mennään nyt sinne sitten. Mitäs ajos, mitä? Tuossa. Oi, jees. No, tuonne päin.